Nyt kastu onneksi vaan tämä. Kuka joulutonttu sen vie aina johonkin tonne ihme paikkoihin? Luukku numero 15. Tommonen. Riki. Siinä on taikuri Rikun entinen profiilikuva. Näihin kuviin. Ja onpa muuten nyt on. Tulin vähän semmosella fiiliksellä, että nyt tulee paskaa kuvaa. Sitä harmaata paskaa kuvaa. Mutta tämähän on nyt ihan älyttömän hyvä. Tosi valosa tommonen kuva. Jes, nyt se fiilis tulee heti saman tien. Niin kuin. Jos se niin kuin, jotenkin